8 vuoden jälkeen me ollaan... Miten se meni? 8 vuoden... 8... Pienekään epäasemme sivuissa. Sivuilla. 8 vuoden jälkeen me ollaan laitettu paitoja myyntiin kai... Kahdeksan vuoden jälkeen me ollaan vihdoin laitettu paitoja myyntiin. Ja niitä myön siis printmotorissa eri mallisia, eri kokoisia. Ja ne sopii kaikille ja kaikille ikäisille. Kyllä te olette päässyt sisään. Onpa hiljaa. Keitä te ootte? Huja! Keitä te ootte? Apua! Missä mun hoitaja? Tää ei kestä kauaa. Mikä tämä juttu on, pojat? Sanoppa se juttu. Mikä juttu? Sano, että Justimus Filmsin paita tuntuu mukavalta päällä ja se sopii kaikille ikäisille. Justimus Filmsin paita sopii hyvin päälle ja tuntuu hyvältä. Ei. Se oli, että... Justimus Filmsin paita sopii kaiken ikäisille ja tuntuu hyvältä päällä. Sano vielä, että mä rakastan Justimus Filmsin. Mikä se on se Justimus Filmsin? Tarvittaa sun paita. Hoitaja! Älä koske! Älkää koskeko! Me haluttiin, että tämä merch olisi sellaista, mitä voi oikeasti laittaa päälle, vaikka ei tietäisi, ketä me ollaan. Eli ei mitään sellaista kliseistä faniryysyä, vaan siistiä kampetta. Me julkaistaan myös aina välillä semmosia spessupaitoja, joita myy aina viikon ajan, ja sen jälkeen ei enää ikinä. Eka spessupaita on Tommin salipaita, ja se on nyt sitten vaan tosiaan tämän ensimmäisen viikon myynnissä. Eli käykää nappaa äkkiä, jos semmoisen haluatte. Tommi! Tässä lakkaa kuva. Älä käy käsiksi! Ja jos välttämättä haluat ostaa myös lapsukaiselle paijan, niin niitäkin kyllä löytyy. No äiti, minun antaa joskus niitä videoita kaatua, niitä Justimus-filmissiä. Ja sitten mun lemppari on se jäätelö ja sitten se viiksikäs mies, joka haukkuu niitä ruotsalaisia ja juo sitä viinaa, niin se on kans hyvä. Eli käy poistaan paita. Osoite on printmotor.com kautta Justimus Films. Joo, silleen niinku harjoiteltiin. Minä pidän Jupetsu Filmsin paitaa itekin niin mehtäreissuilla kuin sitten kotioloissa tulee piettyä vaimon kanssa, jos iltaa viettää tai ihan oikeastaan missä tahansa. Tämä paita löytää kyllä tarkoituksensa, että hyvin sopii kaiken kanssa. Joo, tosi hyvin meni muuten. Sanotko sen nimeä vielä oikein, eli Justimus Films? Jupe Films. Justimus Films. Mennään Juki vielä... Films. Justimus Films vielä kerran alusta. Juke Films. Hei. Nyt tää riistäytyy ihan käsistä. Vittu minun mikä tuli? Vittu minun tontilta. Häh? No, äsken ihan rauhassa kuvattiin tota kyttöä. Käy mikä tässä on hätä? Mikä tuli? Ei mitään, niin ota nyt... Me sinne päin! Mene! Ei me oo pakko käyttää sitä videota, jos et halua. Sinä pysyt siellä. Me polville maahan. Hei! Käet niska taakse ja polville maahan. Jos lähettää. Mä kosku siihen! Lähettää. Et kosku siihen! Pistä se pyssy pois. Mä lasken teistä läpi! Mennään auto äkkiä. Mennään auto. No niin. Mikä sille tulee? Älä ammu! Hei! Ulos autosta! Välittömästi! Ulos autosta! Voinko me tehdä joku sopimus? Mä voin maksaa sulle tuosta videosta. Meidän ei ole pakko laittaa sitä. Voi maksaa ihan miten paljon sä haluat. Paljon teillä on rahaa? Mennäänkö me sinne automaatille? Kyllä me voidaan käydä kahdestaan. Minä tuun mukka. Pitää käydä kaupassa samalla. No, ei tässä varmaan vaihtoehtoa. Niin, sä et nyt hirveesti kyllä joustat. Niin, no minä oon kivärin tällä puolella.